Yksi merkittävimmistä suomalaisista levyyhtiöistä Love Records täyttää 40 vuotta ja yksi levyyhtiön myyntivalteista oli Hurrikaanis, joka teki Love-merkille ensilevynsä vuonna 1973. Tervetuloa Remu Aaltonen. Yeah. Morjes. Terve. Ennen kuin puhutaan susta ja Hurrikaanisista, niin puhutaan vähän lauantaina taivaalliseen orkesteriin siirtyneestä Juice Leskisestä. Joo. Samana vuonna levytitte ensilevynne Love Recordsille 73. Oliko näin? Juuse oli myös Koitus Intin kanssa silloin, joo. Joo. Minkälaiset muistikuvat sulla on Juusesta? No, me oltiin rundilla ja se oli aika hyvä vedos siellä, mutta jotenkin tuli tiedossa tuo juttu, että se jotenkin ei jaksa enää. Elämähän on valintoja täynnä. Se on nimenomaan valintoja täynnä, kun ajatellaan sitä, sen merkitystä suomalaiseen rockmusiikkiin. Te kaksi olette olleet kuitenkin vaikuttamassa siihen aika vahvasti, niin joo. Miten sä sen osuutta kuvailisit? No mun mielestä sitä voi sanoa niin, että jos joskus ennen vaan oli semmoinen koko Topi Kärki, niin, ja sitten nämä, niin tämä kuuluu samaan litaniaan kyllä. Jussi, olihan se lahjakas. Ennen kuin se teki levyjäkään, niin mä kuulin semmoista juttuja, että se kirjoitteli runoja ja sitten antoi kavereille ja eri kouluista, niin kauhean kova suksi niillä lapuilla. Niin se halusi tulla julkkikseksi. Minkälaiset henkilökohtaiset välit sulla oli sen? Ihan hyvät. Ekan kerran kun mä näin, se oli näin laaja. Näkyi melkein läpi. Se oli melkein niin kuin sinä sitten. Niin. No joo, mutta Love Records on se juttu, mitä nyt juhlitaan kovasti siis. Ai mitä siinä on juhlimista? 40 vuotta se on ollut voimassa, eli toiminnassa. Ja ensi keskiviikkona sitä juhlitaan. Miten se virallisesti pitäisi olla enää? Eikö se mennyt revalleen? No menihän se, mutta jos nyt ajatellaan sen toimintaa noin niin kuin yleensä, että se starttasi silloin sillä nimellä, toimii nyt kenties toisella nimellä niin, joo, tai toisilla jo. Nimillä, niin miten te päädyitte sinne? No, mä ajattelin, että miten me, Mosse, toi Kluustrom ja Mosse Wickmanin basisti, se oli meidän keikkoja nähnyt ja tollaista, ja se sanoi niin, että teidän pitäisi tehdä levy, musta niin munkin, että kuka nyt saatana meidän levyjä alkaa tekemään, että kun me ollaan tämmöisiä hampeja, että ei tässä mitään, niin voisiko hän tulla jollekin keikalle? Hän ottaa mankan mukaan. Mä sanoin, joo, ota vaan pesupulverit ja kaikki muutkin tiskiharjat messiin. Ja pannaan koneet pyöriin. No se tuli, kato muutamia mikkejä. Sitten alettiin mättää ja sanoin, että tää on helvetti hyvä. Mä sanoin, tuo kun laulu kuulostaa hirveältä, tehkää. Niin se pitää panna hiljempaa. Ja kuulosti kauhealta. Ja sitten toinen puoli tehtiin niin kuin pohjalta ilmatteeksi. Sitten päästiin studioon, kun oli marakasi, niin muutin tulitikkulaatikoita. Ja sitten piti tehdä yksi biisi, niin mä sanoin, että tosta lähtee tum tam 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 tum tam, intiaani. Se on klassikko kappale sekin, niin. Mutta ensi viikolla juhlat keskiviikkona ja torstaina Helsingin Tavastialla, mutta sua siellä lavalla ei nähdä, minkä takia? No, ne on mua kutsunut sinne. Minkähän takia? Ehkä erimielisyyksien takia. Kato, kun jos me tehdään joku sopimus tässä nyt sun kanssa esimerkiksi ja tuollaista sitten sovitaan, että asia on näin ja ylihuomenna tulee semmoinen juttu, että se tarkoittaa niin, että nyt tämä sama sopimus kestääkin 50 vuotta, niin eikö tämä meidän asia ole kumminkin lainvoimainen? No näin, herrasmies. Maalaisjärjestelmä niin. Funtsataan. Mutta sitten taas ei se ole käytännössä niin ennen vanhaa. Musta jätkät, kun tekee jenkkiläistä musaa kato, niin ne katsoi sitten yhtäkkiä niiden levyt. Hei, kuka toi sua läveltäjä, kun mä en ole vielä tuota nähnytkään. Niin tämä on vielä samalla pohjalla täällä. Että voi sanoa, niin kuin, että tuo tiede ja teknologia menee eteenpäin, mutta kyllä ihminen on, se massi on semmoinen, kato, että periaatteessa ne on mun. Sulla on siis rahariitoja entisen Love Recordsin kanssa? No kato, kun en mä oon sanonut mitenkään, että kuka edes myykään, ja sitten kun ei puhuta mitään. Ja jos sä teet mun CD, niin sun pitää pyytää multa nimikirjoitusta. Mä sanon, että käy, mutta kun ei kukaan pyydä mitään, ja uidaan vaan joka rantaa kato ja omiin nimiin. Niin se on aika outoa. Nämä on ilmeisesti oikeudessa. Sitten mennään rosikseen, kato, niin dumari, istuva ja näiden. Niin koulukavereita niin kuin leikkinyt. Kidin samassa santalaatikossa. Minkälaisissa rahoissa siellä liikutaan? Jos no en mä viti puhukaan, koska eihän mua se vituta niin kuin se, että siis se idea on hyvä, mutta kun se ei siitä saa mitään. Niin sitten sanoin, että eikö mun pitäisi olla tyytyväinen, kun se saisi jotain, kun mä en halua mitään. Mä ajattelin, että tämmöinen asia pitäisi pyhittää ja panna sinne hyllylle vaan, että se on siellä. Ei, viime viikolla sä sait tuomioon varastetun tavaran käyttöön. No mutta sehän on ihan showta. Show must go on. Miten niin showta? Jos se on kerran oikeudessa päätetty, niin eikä se kovin showta voi olla. Joo, no kato, tekevälle tapahtuu kaikki. No, harrastatko sä jotain osto- ja myyntiliikettä sitten? Ei.
mummon peruja kaikki. Ne käsitti väärin se koko juttu. Ja tuli vaan tuommoinen teatterikatu, kun en ikinä usko, mitä mä sanon, tietenkään. Miksi ne ei usko? Sä oot kuitenkin kaupunginvaltuutettu. No kato, eihän ne usko, kato, kun ei noin nää Love Recordsinkaan jutut, kato, ne tulee vielä roseksi ja tekee väärät valat siinä alaspäin ja nämä määrätyt tukot, kato, niska punaisena, kun ne on rikollisia ja ne osaisi valehdella. Ja puhuu ihan silkkaa paskaa. Mä soitin nimenomaan Jussille, kun ne sanoit kaikille teillä samanlainen sopimus. Jussi sanoi, kyllä mä muutin sen sopimuksen, en mä ruveta millään kuudella tekemään. Mä olisin sanonut, että totta kai, kun sä oot niin kun siellä eri mestasta vähän, niin sä oot skarppi noissa jutuissa. Niin, ihan sama asia. Hurrikaanissa joka tapauksessa 3-4 ensimmäistä hittilevyä oikeastaan tehtiin Love Recordsille. No kato, me mentiin Laville. Siellä ei ollut mitään muuta kuin agiproppia, jotain tämmöistä heinäsirkkaa ja ei massi. Ja sitten toi tömähti, kato, niin puoli vuotta kaikki artistit oli siellä. Sitten me lähdettiin jossain vaiheessa Vek, mentiin Skandio, no sitten tuli kaikki perässä, Paavalit ja nää. Mistähän se johtuu? Ne tietää, että mä oon hullu, ne uskoo mun vaistoja tietenkin. Sitten kato, mä pohjoistan, kato se mestan, niin siellä on kaikki hyvä, se on hiihtää, kun latu on tehty valmiiksi. Se on ihan totta. Oli nopea, jumala, luulisin, että olisi tullut jo korvalehdet kipeäksi tuossa ajossa. Sä olit eilen keikalla Helsingissä, soititko ton biisi yhtä nopeasti? Ei. Joo, se oli mikä se Oil Boy, niin joku semmoinen kuppila oli. Niin nykyään, niin se oli tota aikaa, ja nyt on 2006, niin ennen kelluu vähän eri lailla nyt. Se kelluu varmaan eri lailla. Kenen idea toi elokuva oli? Miksi se tehtiin ylipäätään? Se oli se vanha Strangers-kitarista Jussi, kun hän oli ollut Amerikassa monta vuotta ja tuli tänne katon, niin se oli iso päällikkö ja ei se mikään elokuvaohjaaja. Eikä se mikään elokuva ole kyllä. Ei, niin en mä tiedä mikä toi on, mutta se on ehkä vähän lapsellinen, mutta jonkinnäköinen ajankuva kuitenkin. Niin. No nythän sitten tämä on siinä mielessä hassua, että ympyrä sulkeutuu, että syksyllä tulee J.P. Siilin ohjaamaan elokuva Ganesh. Ja sä et ollut ensin siihen kauhean tyytyväinen siihen käsikirjoitukseen. Mitä sinä oikein tapahtuu? Tietenkään, koska mä tiedän minkälainen mä oon ja kaikki muutkin ihmiset suurin piirtein tietää. Ja sitten mun läppä on jotenkin semmoinen häiriintynyt, että toiset ei aina ymmärrä. Ja sitten kun kirjoitetaan ihan normaalia tekstiä, sitten oli vielä semmoisia junttisanoja, mitä mäkään ymmärtänyt jostain tuolta poron rajalta tai jostain tuolta noin, niin mä olisin sanonut, että eihän tämä toimi. Sitten mä reffasin sen käsikirjoittaa, mä sanoin, että hyvä serkku, eihän tämmöistä voi tehdä, tämä on ihan bullshit. Niin. En mä osaa puhua tällä lailla, eikä kukaan muukaan, kun tämä on niin saatana huonoa. Niin, että tässä on mitään mielikuvitustakaan, kun ei koskaan saa sanoa, meillä oli kolme kieltä meidän bändissä. Miten me puhuttiin? Kato, jos tehtiin duuni, niin oli ihan omat jutut ja nimitykset kaikki. Kissi oli Del Monte, sitten avoauto oli Brebreb ja kaikki tuommoista. Sitten kun oltiin jossain omissa, niin ettei niin taas oli ja sitten himassa, niin ihan eri juttu. Ja siinä on niin monta eri asiaa. No mutta sitten loppujen lopuksi sovittiin kuvaukset, alkaa olla loppusuoralla siinä elokuvassa. Miten mä uskon, että se Milbornin poika on aika hyvä siinä. Se on stadilainen ja sitten on se, että se tietää ylämaailmat ja alimaailmat. Niin tarkoitat Milonoffia? Joo, sitten kato, kun mä oon jossain lähetyksessä vielä ja sitten kysyt, että kerran, ketä sä olisit suositellut tämä juttu. Mä ajattelin, että Marlon Brando mä olisin kyllä funtsannut, mutta kun se on heittänyt lusikan nurkkaan, niin tämä sanoi, hei Remu, mä oon parempi. Niin silloin mä tajusin, että se on äijä. Pitää olla poveri. No nyt sitten vielä tässä syksyllä oli ensi ilta Hyvinkäällä My Only One. Joo. Ja sä oot nähnyt sen? Joo. Mistähän se johtuu, että Hurrikaanissa on taas tällä tavalla jotenkin? Älä nyt mitään, kun ne kirjaakin tekee koko ajan, kun ei pääse 5 metriä kävelemään, kun joku piimätölkki alkaa heittää vitsiä, niin kuin, että ei tiedä oikein, mitä niille puhuisi oikein. Onko siis joku tekemässä kirjaa myös? No nyt se iso kirja, kato, missä on jo sillä tavalla, että siinä on vaan kuvia. Kato, mä sanon jätkille, että ei mitään tekstiä, että kuvat spiikkaa omaa kieltä. Niin se oli Risto Vuorimiehen valokuvakirja, näin, kyllä joo. Kun meillä on aina semmoinen style ollut tietysti, että niin kuin, tai tuollaisille perheille yleensä, että on yksi kuvaaja vaan. Ja ennen vanha oli lekurikin, on koko suku silleen, ja sitten joku kun lähti veikkaan, toinen kun menee ulos, niin toinen tulee sisään. Ja mä otin vaan parhaat. Se on ihan hyvä, ei kannata huonoon lähteä, mutta ja. Politiikka on kumminkin lähtenyt siis nimenomaan sinne Porvoon. Joo, no jos ne pyytää mua niin nakkikioskillekin tuossa lähtemään ja mua mitä tekemistä, niin kyllähän himallut voittaa kumminkin. Sitä ei tiedä ketä muuta siellä. Minkälaisia lautakuntia sinut on siellä velvoitettu mukaan? No ei mikään lautoihin, mua vielä ainakaan laatikkoa ja ainakaan kantaa ei vielä pantu kiinni. Kyllä ilma kulkee ihan hyvin.
Jos tulee, että katsot tiian paha meistä, niin täytyy pyytää pillimessiä. No mitä kaikkea sä oot saanut aikaa siellä? En mitään. No kannattaako siellä sitten heilua? No en mä tiedä. Katsotaan nyt. Onhan on vähän semmoisia asioita, että okei, no comments. No comment siihen. Entä sitten, kun eduskuntavaalit on tulossa keväällä? Niin... Pitäisikö mun työntää tämä turpa sinne? Kato, eihän se mitään maksa. Ei se mitään maksa. No voi se vähän maksaa, jos se joudut tekemään kampanjaa. No ei, kato, kun se menee automaattisesti, kun kirjat ja kaikki tulee, niin tässä tulee sama litania, niin siinä on kitityy vaan, niin kuin terve, terve. Niin. Ja kato, kun ei ole mitään pelissä, ei ole mitään hävittävää. No se on kyllä totta niin. Tietysti. Ja sana on vapaa. Kauanko sä meinaat vielä Hurrikaanis-nimellä kulkea? No en mä, kato, se on semmoinen juttu, että jos mä menen jonnekin vaikka tuonne Kärsämäelle leipoon jonnekin keikalle ja siellä yhtä ihmistä, niin mä ajattelin, että en mä ikinä halua esiintyäkään, että mitä mä minnekään meistä menee ja paletti, että ihmiset on se mittari. Että niin kauan kuin yleisö kyllä, niin rumpu soi, hakkaa, kyllä. Tehdään sulle semmoinen sanatesti vielä, mä sanon täältä muutama sana. Joo, kato, sä syvä luodataan sun sielua, koska sähän olet kiinalaisessa horoskoopissa sika. Porsa, että niin. Niin on me kaikki kohti joutuu ollaan. Olemaan. Mä sanon yhden sanan, sä sanot sen jälkeen. No, okay, mieluiten yhdellä sanalla, mitä tulee mieleen. Aha, yhdellä, no niin. Ensimmäinen sana on linna. Linna, on mun koti. Koti. Kirja. Huono. Koru. Erittäin tärkeä. Kirka. Friend. Ajokortti. Hallussa. Vauhti. Ei hyvä. Huijaus. Ei hyvä. Pomo. Tohvelit. Ei ole hyvä, jos niitä pitää liian kauan aikaa tuolla noin sängyn alla. Loma. Tervetuloa, tärkeä. Kiitos, Remu Aaltonen.